Aina toisinaan elämässä tulee vastaan päiviä, jolloin ihminen näkee kirkkaasti erehdyksen kautta, millaiset keskenään ristiriitaiset voimat häntä toisaalta vetävät puoleensa, toisaalta työntävät poispäin kohti uusia, tuntemattomia moraalisia maastoja. Lyhyt tarinamme kertoo siitä, kuinka toimittaja-käsikirjoittaja Jari Hanska ja toimittaja-ohjaaja Susanna Kuparinen halusivat paljastaa journalistien henkisen korruption. He matkasivat eliitin kesäfestareille Porin Suomi-areenaan, jossa kansakunnan kerma juhlii elämää ja rakkautta. Paikalla on myös journalisteja, sillä Suomessa etenkin päätoimittajat kaveeraavat yritysjohtajien, poliitikkojen, lobbarien ja etujärjestöjen edustajien kanssa. Se on maan tapa. Kuparisen ja Hanskan tähtäimessä on jallittaa tämä mies. Kauppalehden päätoimittaja Arno Ahosniemi. Kauppalehti tunnetaan metsästyskursseistaan, joita lehti järjestää yrityseliitille. Vuonna 2014 kaikki, aivan kaikki yritykset, lobbaus- ja viestintätoimistot, etujärjestöt ja heidän sidosryhmänsä haluavat nähdä areenan huipennuksena Pori Jazzeilla entisen kapinallisen, nykyään automainoksissa esiintyvän Bob Dylanin. Viidakkorumpu tietää kertoa, että muun muassa puhelinoperaattori DNA on ostanut ison tukun lippuja keikalle ja pystyttää kirjurin luodolle oman VIP-telttansa, jonne myös toimittajat tungeksivat. Sinne suuntaavat myös Hanska ja Kuparinen, sillä on varmaa, että paikalta löytyy pääkohde Arno Ahosniemi. Kuten näemme, parivaljakon metsästysretki on ajautunut harhateille. Siinä he huuhtavat kurkusta alas ilmaista vinkkua niin, että napa nauraa. Lopulta alkuperäinen tehtävä muistuu mieleen ja kuvausryhmä ottaa suunnan kohti Porin kirjurin luotoa, jossa Bob Dylan on aloittanut keikkansa aikaa sitten. Kuparinen ja Hanska raivaavat tiensä läpi ihmisjoukon ja bongaavat pian Arno Ahosniemen. Hän seisoo toimittajakavereidensa kanssa piknikviltillä viattomana kuin lumpeen kuin. Kaksikko löytää viltillä hiljetyn DNA-pinssin. Heille kerrotaan naureskellen, että operaattorin juhliin osallistuneiden VIP-vieraiden täytyy laittaa pinssi rintapieleen, mikäli ilmaista viinaa teki mieli. Kuvausryhmä on auttamattomasti myöhässä. Katsotaanpa kuvaa uudelleen. Samaan aikaan, kun Kuparinen ja Hanska korruptoivat itseään kekkereissä, on Ahosniemeä varoitettu kuvausryhmän saapumisesta ja kehotettu ottamaan DNA-pinssi pois rintapielestä. Aivan, siinä se oli. Mutta huhhuh, ei ole enää. Jee, mahtavaa! Katsokaa nyt näitä kahta ilmaista viinaa horinnutta tumaria. Sillä aikaa, kun he leikkivät heille heitetyillä jämäpaloilla, Ahosniemi katoaa kuivin jaloin paikalta. Sattumalta kameran eteen harhaillut toimittaja Saska Saarikoski kertoo meille tarinan opetuksen. Molemmat tiedätte, että nuo kysymykset on ihan niin kuin täysin naurettavia. Miten on naurettavia? Minkä, millä tavalla naurettavia? No sen takia, että jos mä tuun tänne vetää yhden paneelin kuuntelemaan jonkun konsertin ja ottaa pari kaljaa, niin sitten olette tässä niin kuin ahaa. Te olette hassuja. Ei, mua vaan kiinnostaa se, että mitä sä ajattelet. Jari, sua ei kiinnostaa vähänkään. Sä yrität tehdä tätä tyhmää dokumenttia. Älä jauha paskaa. Ja oikeesti, mutta mieti Jari, mietitkö sitä Jari, jossain vai? Jari, siellä on bändi. Siellä on, mietitkö sä Jari, oikeasti jossain vaiheessa? Jari, hei, siellä on bändi. Forget it. Ei, oikeesti, hei. Missä menee raja? Selfie. Luuleksä, että on jotain, onks tosiaan jotain järkeä? Kyllähän me voidaan leikkiä tätä leikkiä, mutta hän on ihan tyhmää. Hei, Saska, voidaan me ottaa kuitenkin selfie. Mitä? Voidaanko me ottaa selfie? Otetaan ehdottomasti selfie. Otetaanko niin, että toi Bobi on taustalla? Ehdottomasti ottaa sellainen, että Bobi on taustalla. Me pitää kääntyä. Itse asiassa myös valo on parempi, koska tonne se laskee. No niin. Mennään on siitä. Miten päin? Helvetin päin täällä. Pussataan samalla. No niin. Saarikoski on oikeassa. Hysteriaan ei ole syytä. Silti seuraavana päivänä
Krapulan hälvettyä kuparisen ja hanskan mieltä kaihertaa pieni, mutta häiritsevä kysymys. Jos lahjojen ja tarjoilujen vastaanottaminen ei heikennä journalistien uskottavuutta ja riippumattomuutta, miksi Ahosniemelle kuvausryhmän saapumisesta varoittanut henkilö perusteli tekoaan näin? Se DNA-pinssi olisi näyttänyt vähän liian herkulliselta kuvassa. Ehkä tarinan tärkeimmäksi opetukseksi nousee se, että jos aiot ylentää itsesi moraalipoliisiksi, niin yritä nyt helvetissä edes itse elää niin kuin opetat. Idiootit.